5/5. Huh, ja vielä kerran huh. On kyllä kohillaan. Joo, puhutaan tossa oikeastaan samat jutut nytte. Tossa käsivaralta kuvasinkin jo. Nyt pitää kuvata tälleen vielä. Tää on niin hieno mesta, että nyt mistä muusta mä nyt puhuisinkaan kuin tästä. Siis huh. Aurinko paistaa tuolta oikeasta suunnasta. Ei ole varjoa mihinkään tuu tähän. Et se on tarpeeksi kuukauden päästä, joskus marraskuussa varmaan olisi jo liian myöhäistä. Sitten tuolta olisi jo niin matalalla, mutta nyt tässä ehtii vielä tehdä auringon valossa täällä. Niin kuin, ja sitten pystyy kävellä täällä suolla. Se on ihan niin kuin, siis välillä vaan asiat menee niin kuin ihan täydellisesti, loksahtaa palat kohdalleen. Huh, miten se on mahdollista? Näin hieno mesta. Ja niin kuin, että ei ole mitään vastoinkäymisiä, että olisi semmoinen yhtä hieno mesta kuin tää, mutta ei pystyisi kävellä tää, ei pystyisi tulemaan tänne keskelle. Joo, ihan, mitä se hyödyttää tuolta reunoilta kuvata silleen, niin kuin, sit se on liian iso se. Mä haluan kuvata just tällaiselta etäisyydeltä, että tossa on noita puita ja niinku, ja valita sen kuvakulma. Mä haluan valita itse sen kuvakulman, etäisyyden ja kuvakulma ja niinku, mä haluan liikkua tässä joka paikassa tässä suolla ja kuvata sen monesta eri paikasta, enkä vaan yhdestä paikasta. Jos ei pystyisi kävellä täällä, niin sit kuvataan vaan siitä rannasta yksi klippi. Tai yksi kuva otetaan ja sitten lähdetään pois. Se on paska. Ei, se pitää päästä tänne näin kuvaamaan. Eri. Niin kuin. Otetaanpas nyt pari still-kuvaa tuolta tällä laadukkaalla paskalla. Noin, eli siinä otettiin monesta eri kuvakulmasta kuvia. Eli se on niinku yksi aika iso juttu. Joo, mitäs sitten? Tässä on nyt tuli perseen alla. Kuvataan tässä nyt sen aikaa ennen kuin toi varjo tuolta tulee. Just on päästy sanomasta, että varjo ei tule tähän, jes. Mut kyllä se totta kai sieltä. Lokakuun 19. päivä. Elikkä onhan se niinku jo siis ihan sama vaikka kello, ettei kelloa siirrellä edes eteen eikä taakse eikä keskelle eikä ylös eikä alas. Niin silti se onhan se lokakuussakin jo aika matalalla. Verrattuna vaikka johonkin kesään. Niin, mutta niin, eli mitä? Elikkä kello on, ootas paljon kello on. Suunnilleen 3:50. Eli kyllähän se sieltä varjo tulee. No niin, mitäs? Nyt meni jotenkin sanat sekaan.
tai sanat sekaisin tai jotain. Mä oon varmaan niin häkeltynyt tästä mestasta, että ei oikein... Tuntuu, että siinä käsivaralla vähän juttu luisti paremmin. Nyt tää on tällaista niinku tietoisesti. Yritetään, nyt on pakko saada semmonen fiilis tästä. Ja video hyvä, niinku jalustalla kuvattu, hyvällä kuvalaadulla. Ja sitten väriä tänne vähän. No niin, otetaanpas vähän panteria. Se oli mainos. No ei. Mulla on niin paljon tilaajia ja katselukertoja, että mä oon myynyt sieluni YouTubeen noille tai niille partnerisipseille. Joo. En tiedä, pitäisikö tehdä eri kuvakulmista videoita tällä jalustalla vai mitenhän tän nyt tekis. Miten se juttu nyt jotenkin? Pitäisikö mun nyt sitten? Kyllä toikin häiritsee vähän toi autotie, mutta tää on niin hieno mesto, että mä en välitä. Elikkä, niin sanoinko mä tässä videolla? Pitää joka videolla sanoa erikseen, että jos ei katsoja ole kattonut sitä videoa, missä sanottiin, että tuolla menee autotie, niin sanotaan varmuuden vuoksi nytten. Tässäkin, että siellä menee autotie. Elikkä normaalissa tapauksessa se häiritsisi jopa ihan ylipääsemättömän paljon, mutta nyt on niin hieno tämmönen juttu, että nyt ei välitetä siitä autotiestä yhtään mitään. Kamera on jalustalla ja puhutaan, niin kuin ei mitään välitetä autotie. Siellä menee varmaan, tuossa on tämän videon aikana on mennyt varmaan 30 autoa, eikä ole välitetty yhtään. Eli jossain vaiheessa se niin kuin vie voiton se näkymä ja sitten tehdään video ilman mitään. Sitten jos on semmoinen vähän ei niin hieno mesta, niin sitten se videon pilaajat pääsevät niskan päälle ja saavat kuvaajan luovuttamaan. Mutta nyt ei auta. Joo. Mä vaihan kuvakulmaa. Tää nyt meni jotenkin. Mä haluan nyt semmoisen klipin, missä juttu luistaa ihan älyttömän hyvin. Täydellisesti. Jutun pitää vielä loppua. Joo. Elikkä nyt kaikki elementit on kohillaan, mutta jutut ei luista. Nyt tässä juttu luistaa 70-prosenttisesti tai 80. Aika silleen suht koht hyvin, mutta ei tarpeeksi hyvin. Sen pitää luistaa 100-prosenttisella teholla. Sitten. Eli semmonen video on seuraava video on semmonen.